niin, mä en tiedä toimiiko tää systeemi. Mä pistin ton takanäytön tähän GoProhon kiinni. Ja mä en tiedä, tuleeko ääni kuinka hyvin tähän. Mennään katsoa, mitä tää on touhuttu tänään. Mä oon vetänyt noita leukoja. Ulkona on satanutkin justiin. Jonkun verran siellä on satanut siellä ulkona. Nyt mä vedän oikealla, kun mä äsken kuvasin jollain ihmeen laadulla, niin nyt vedetään tällä 1080 60 frame, 60 full HD:nä, ja mitäs täällä on, tossa on nyt roikuttu se 8 leukaa, mitäs täällä on tapahtunut? Meikäläinen on täällä tiskannut, ai, kuuntelin tosta musiikkia tuolta ja tiskasin, ei estänyt tiukkaa, mä tiesin, että mä tiskaan tänään, tai oli sellainen fiilis, että nyt tiskataan, nyt oli sellainen fiilis, että oli semmoinen fiilis, että mä tiskaan nyt tiskit alta pois ja kaikki hoidetaan tänään, kun ei ole käyty ulkoilemassa, niin täytyy se tehdä kotonakin jotain hommia. Kotihommiakin pitää välillä tehdä. Niin mä nyt on sitten tiskannut, eikä tehnyt edes tiukkaa. Ei edes yhtään ruvennut sitä, että nyt mä en jaksa tiskata, en tiskaa ja ei ollut semmoista hermoomista tiskien kanssa, kun fiiliksen mukaan mentiin ja ai että oli hienoa, kun kuuntelin musiikkia ja tiskasin. Niin siinä meni hienosti ja ne kasvikset, mitä mä laittelin tohon. Eli nämä kasvikset oli erittäin loistavia, grillikasvikset tuli ihan loistavasti, vaikka niissä oli se kypsyttäminen oli aika pitkä veteistä, mutta kyllä se sieltä sitten pikkuhiljaa tuli ja hyviä ne oli. Raijuuston kanssa ja ketsupin kanssa niin toimi ihan loistavasti. Ja mitäs muuta? Ei oikeastaan sen kummempaa. Hyvin on mennyt tää päivä, juonut kahvia tossa ja sit mä oon vielä pössyt koneellisen pyykkiäkin tossa ja tommosta ja sitten mä menen tuosta suihkuun tuosta hetken päästä ja sitten mä pääsen katteleen tuossa hetken päästä. Pääsen sitten aloittamaan pitkästä aikaa CSI New Yorkia pääsen aloittelemaan ensimmäisen kauden aloitusta. Pääsen sitten aloittamaan tuossa ja pitkästä aikaa sitä aloittelen, kun se on mun suosikki. Ja sitten mä hommasin itselle. Tuli hommattu kuka tämmönen. Suomi, Saksa, sanakirja. Matkalle mukaan. Näin, tällaista. Joo. Mitäs muuta? No ei oikeastaan sen ihmeempää, että jatketaan ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Ja nyt täällä ei ulkona ei sada. Sada ja tää on aika helmi, kun tähän GoProhon saa tämän näytön taakse. Tämän näytön, mikä tähän tulee tähän GoPro 3, niin sekin oli 100 €, mitä mä ostin. Se oli heti tosi hintaa. Oli kyllä hintaa sen verran, että huhuu. Sitten tähän saisi vielä semmosen LED-valohomman tähän kanssa, että voi pimeälläkin kuvata, kun sit tulee LED-valot siihen, niin sekin on 100 €. Mutta täytyy se ostaa jossain vaiheessa, niin voi sitten pimeällä, voi sitten vaikka pimeässäkin GoProlla kuvata, kun saa LED-valot, niin tulee upeita videoa pimeässäkin, kun siihen alas tulee semmoinen LED-valohomma, niin katsotaan, miten mä saan sen toteutuu sitten. Miten se toteutuu sitten, minkälainen se on, niin täytyy siihen perehtyä sitä paremmin. Joo, nyt ei saada, mutta on tullut vettä ja tämmöstä niin. Joo, meikäläisen on mennyt mukavasti tää päivä tässä, ihan okosti. Vähän saanut siivottua, tiskattua, sitten on pessyt koneellisen pyykkiä ja katsonut muitakin tubettajia ja tuommoista, että on tullut videoja tämmöistä. Ihan rauhallisesti, tällaista rauhallista perjantai-viikonloppuiltaa on tässä vietetty ihan rauhallisesti. Ei muuta kuin katsotaan, mitä iltalia tuo tullessa ainakin. Rupeen kattoon kohta CSI New Yorkia ja rauhoittuun. Joo, ja tossa nyt kyselin tänään, kun sataa, että jos olisi VT lähtenyt tänään vähän liikenteeseen, mutta ei se oikein jaksanut tänään lähteä. Huomenna sitten käydään vain ainoastaan Pyynikin näkötornilla ja sitten se on siinä aamupäivästä. Siinä sitten se päivä olikin, ei se muuta sitten ei ollutkaan, että ajattelin, että jos oltaisiin tehty jotain muutakin siinä samalla tälle ei, huomiselle päivälle, mutta ei kerkiä, liian kiireinen, mutta ei siitä sen enempää. En tiedä, koska äijeniltä on tulossa sitten ja tällaista, mutta ei meikäläisellä muuta kuin meikäläinen jatkaa tuossa videoiden katselemista ja meen kohta varmaan suihkuun ja sitten vähän ajan päästä CSI New York ja alan tiikaamaan. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja sieltä kuuluu mopojonnen ääni kuuluu sieltä, kun kuinka päästellään menemään, niin sieltä kuuluu mopoilijoiden ääniä ja tämmöstä. Hyvin on mennyt päivä ja mä oon tuossa leukoja vedellyt tuossa ja tällaista ja syönyt terveellisesti ja nytkin mä ajattelin justiin ottaa täältä sitten tän
vielä syöntiin tämmösen. Pitäisi noita omenoitakin syödä, mutta syödään tällainen mandariini tai appelsiini syödään tosta, niin onnekin jotain terveellistä syöty sitten. Ja tommosta. Muuten on päivä mennyt ihan mukavasti, vaikka mä en ole ulkoillut, niin mä oon saanut tehtyä täällä kaikkea, juonut kahvia, saanut tiskattua ja tällaista. Ja sitten mulla on illaksi vielä Hartwallin vissy, aito ja oikea juoma. Kyllä tää kaljan voittaa, 5 kautta voittaa kaljan mennen tullen, ainakin meikäläisellä. Vaikka meikäläisellä täällä onkin tämmönen velkopovovitsin kalja täällä on, niin ei se tämmönen gotseil kalja, niin ei himota yhtään. Jos ennen mitä oli, niin taisi mennä jo luikauksella naamari jo kauan aikaa sitten tommonen velkopovovitsin olut, mutta kun nyt ei mene, niin ei mene. Joo, ei muuta kuin mä jatkan tästä tätä iltaa ja vetäsen aplarin naamariin, niin kyllä toimii. Ei ole ainakaan rasvanen olo sitten. Ja niin, ja tosiaan, niin ja sitä mun piti sanoa nopeasti, kun joku ihmettelee sitä, että miten mä voin syödä juustoa, kun sehän on tehty maidosta. Juusto on tehty maidosta. Mutta kun se on muunneltua, niin siitä ei tule mitään. Tästä juustosta ei tule, jos on laktoosi intoleranssi, että on maito-ongelma, niin juustosta ei tule, kun näitä on sama juttu, että sekin voi syödä juustoa, siitä ei tule yhtään mitään. Jos se syö jäätelönkin, niin alkaa jo mahassa melkein, yhden jäätelöstäkin voi alkaa mahassa kiertää. Meikällä se on sama juttu, että ei pysty paljon jäätelöä syömään, niin alkaa mahassa kiertää siihen malliin. Kyllä tietää maitoa tietyssä muodossa, niin alkaa mahassa kiertää, mutta juusto, kun se on muunneltu, niin se ei sieltä tule, se maito ei sieltä niin pahasti tule, kun se on sillain pasturoitu niin pahasti, että kaikki lisäaineet, muut, mitä juustoon tulee, niin se ei tule sieltä, se, että alkaisi heti mahassa kiertää ja paska haisee ja tälläin. Mutta sitten jos mä juon maitoa kun juon, niin mulla vääntää mahassa siihen malliin, että ei, se on hirveä tunne se, kun alkaa mahassa vääntää. Sen takia meikälän ei käytä maitotuotteita. Ei siitä sen enempää, mutta nyt mä jatkan tästä tätä iltaa vielä jotenkin ja vetäsen ton appelsiinin naamariin ja jatkan tästä iltaa. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsotaan miten ääni kuuluu tästä. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tiskimäisiin tunnelmiin. Nyt on tiskattu, kaikki on kunnossa. Tälle perjantaille voi sanoa 5/5. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.